Olette jokainen oikein lämpimästi tervetullut tänne Karjalaisen kansanmessuun Killinkosken kirkkoon. Tänään tätä messua kanssani on toimittamassa kanttori Anna-Mari Yläsoini. Tekstin lukijoina on Merja Härkönen ja Raili Sihvonen. Esirukouksessa kuulemme Varpu Sihvosta ja saarnaajana toimii Raija Rapo. Minä olen Mari Pääkkönen ja toimin liturgina. Täällä on saatu viettää mukavia Killinkoski-päiviä. Olla yhdessä, tavata tuttuja ja tutustua uusiin ihmisiin ja asioihin. Tämä kaikki vie ajatukseni tässä messussa yhteistyökumppanina toimivaan Lumivaara-yhdistykseen. Alun perin tuo yhdistys on perustettu, jotta silloisen Vaasan läänin kaakkoisille alueille ja osin myös Keski-Suomen puolelle sijoitetut Karjalan evakot näkisivät ja tapaisivat toisiaan, saisivat vaalittua perinteitä, jättäisi yhdessä elämää ja sen kaikkia kokemuksia. Tänään tässä hetkessä Karjalan kansanmessussa olemme Tapani Nuutisen suunnitteleman messun äärellä, jakamassa myös yhdessä kokemusta, pyhän ehtoollisen ja meitä jokaista yhdistävän, kaikille ja kaikkialla avoimen uskon Jeesukseen Kristukseen, meidän Herraamme. Sana puhuttelee meitä tänään Jumalan lahjojen hoitamisesta, uskollisuudesta tähän meille annettuun ja uskottuun tehtävään. Jokainen meistä tulee kuitenkin rikkoneeksi Jumalaa ja lähimmäistä vastaan. Yhdessä nyt tunnustamme syntimme ja syyllisyytemme synnin tunnustuksen 707 sanoin. Herra, minä tunnustan sinun totuutesi valossa, että olen tehnyt syntiä ajatuksin ja sanoin, teoin ja laiminlyönnein. Minun tulisi rakastaa sinua, Jumalani ja vapahtajani, yli kaiken, mutta olen rakastanut itseäni enemmän kuin sinua. Sinä olet antanut minulle lähimmäisen, että rakastaisin häntä niin kuin itseäni. Olen kuitenkin ollut itsekäs ja käteni on ollut hidas auttamaan. Sen tähden käyn eteesi ja tunnustan syntini ja syyllisyyteni. Tuomitse minut, Jumala, mutta älä hylkää minua. Minulla ei ole mitään muuta pakopaikkaa kuin sinun sanomaton laupeutesi. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä. Sinun syntisi annetaan anteeksi. Hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synninpäästön, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
Rukoilkaamme. Jumala, taivaallinen Isämme, sinä olet varustanut meidät hyvillä lahjoillasi. Tee meidät taitaviksi ja uskollisiksi tehtävissä, joihin kutsut meidät. Lahjoita meille kestävyyttä palvella sinua ja toisiamme valppaina uskossa ja pitkämielisinä rakkaudessa. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Ensimmäinen lukukappale ensimmäisestä Mooseksen kirjasta luvusta 41. Joosef oli 30-vuotias tullessaan Faaraon, Egyptin kuninkaan palvelukseen. Niin Joosef lähti Faaraon luota ja kiersi kaikkialla Egyptissä. Ja maa tuotti 7 yltäkylläisyyden vuotena viljaa ylenmäärin. Näiden 7 hyvän vuoden aikana Joosef keräsi kaikkea syötävää ja talletti sen kaupunkeihin. Hän varastoi kaupunkeihin kaiken viljan, jonka ympäristön pellot tuottivat. Hän varastoi viljaa niin suunnattomat määrät, että lopulta sitä oli kuin hiekkaa meren rannoilla, eikä sen määrää enää voinut mitata. Kun Egyptin 7 yltäkylläisyyden vuotta olivat kuluneet, alkoi 7 nälkävuoden aika, kuten Joosef oli ennalta sanonut. Kato tuli kaikkiin muihinkin maihin, mutta Egyptin maassa oli tallella syötävää. Kun nälkä alkoi vaivata koko Egyptiä ja kansa huusi Faaraolta leipää, tämä sanoi egyptiläisille: menkää Joosefin luo ja tehkää niin kuin hän käskee. Kun nälkä jo vallitsi koko maassa, Joosef avasi viljavarastot ja myi viljaa egyptiläisille. Nälänhätä oli Egyptissä ankara. Myös muista maista tultiin Egyptiin Joosefin luo viljaa ostamaan, sillä kaikkialla vallitsi kova nälkä.
Apostolien teoista luvusta 20. Miletoksesta Paavali lähetti sanan Efesokseen ja kutsui seurakunnan vanhimmat luokseen. Kun nämä olivat tulleet, Paavali puhui heille. Te tiedätte, millä tavoin minä kaiken aikaa, siitä päivästä alkaen, jona tänne Aasiaan tulin, olen toiminut teidän keskuudessanne. Olen palvellut Herraa nöyrin mielin, kyyneleet silmissä, kaikissa koettelemuksissa, joita juutalaiset juonillaan ovat minulle aiheuttaneet. En ole vaiennut mistään sellaisesta, mikä on teille hyödyksi, vaan olen julistanut sanaa ja opettanut teitä sekä julkisesti että kodeissanne. Sekä juutalaisia että kreikkalaisia olen todistuksellani taivuttanut kääntymään Jumalan puoleen ja uskomaan meidän Herraamme Jeesukseen. Nyt on Pyhä Henki sitonut minut ja vie minua Jerusalemiin, enkä tiedä, mitä siellä on osakseni tuleva. Tämän vain tiedän. Joka kaupungissa Pyhä Henki vakuuttaa, että minua odottavat kahleet ja ahdinko. Eloon jäämiseni ei minulle kuitenkaan merkitse mitään sen rinnalla, että pääsen matkani päähän ja saatan loppuun Herralta Jeesukselta saamani palvelutehtävän, julistaa evankeliumia Jumalan armosta. Oi Herra,
nousemme kuulemaan evankeliumista Luukaan mukaan luvusta 12. Jeesus sanoi, kuka on uskollinen ja viisas taloudenhoitaja, sellainen, jonka isäntä asettaa huolehtimaan palvelusväestään ja jakamaan vilja-annokset ajallaan. Autuas se palvelija, joka hänen isäntänsä palatessaan tapaa näin tekemästä. Totisesti, hänen hoitoonsa isäntä uskoo koko omaisuutensa. Palvelija saattaa kuitenkin ajatella, isäntä ei tule vielä pitkään aikaan, niin hän alkaa piestä palvelijoita ja palvelustyttöjä, syödä ja juoda ja juopotella. Mutta päivänä, jota tuo palvelija ei arvaa, hetkenä, jota hän ei tiedä, hänen isäntänsä tulee ja hakkaa hänet kuoliaaksi. Ja niin palvelija saa saman kohtalon kuin epäuskoiset. Jos palvelija tietää, mitä hänen isäntänsä tahtoo, mutta ei varaudu siihen eikä toimi hänen tahtonsa mukaan, hän saa monta raipan iskua. Jos taas palvelija tietämättään tekee sellaista, mistä rangaistaan raipoin, hän pääsee vähillä iskuilla. Jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan, ja jolle on paljon uskottu, se pannaan paljosta vastaamaan. Hyvä kirkkoväki, tänään haluan jakaa teille ajatuksia, jotka liittyvät itselleni tärkeisiin arvoihin ja teemoihin. Perhe, karjalaisuus, talkootyö sekä varautuminen. Näiden asioiden kautta toivon syventäväni teille ymmärrystä siitä, miten nämä asiat vaikuttavat minuun ja ehkä myös sinuun ja meitä ympäröivään yhteisöön. Varautumisen olisi hyvä olla osa elämäämme. Varautuminen tarkoittaa valmistautumista tulevaan, ennakoimista, suunnittelua sekä harkintaa. Meitä kehotetaan varautumaan esimerkiksi 3 vuorokaudeksi. Jos kotoa sähköt katkeavat, vesihuolto tai lämmitys ei toimi. Kotivara on hyvä olla myös siksi, jos sairastut ja et pysty poistumaan kotoa. Onko meillä jokaisella riittävästi nestettä, ruokaa sekä suojaa pahan päivän varalle? Muistammeko aika ajoin tarkistaa, ovatko kaapissa olevat säilykkeet vielä syömäkelpoisia? Voisimmeko yhdessä esimerkiksi naapurin kanssa jakaa keittomahdollisuuden poikkeusoloissa, kuten karjalaiset evakot jakoivat yhteisen keittiön? Varaudumme myös tulevaan talveen hankkimalla puita lämmitystä varten, säilömällä niin marjoja, sieniä kuin muutakin puutarhanaatimia. Minäkin olen varautunut. Olen koko talven kerännyt tyhjiä lasipurkkia säilöäkseni mieheni kasvattamia kurkkuja sekä tomaatteja. Toivon runsasta satoa eritoten evakkolajiin tomaateista. Tuon maatiaistomaattilajikkeen kerrotaan tulleen evakkojen mukana Karjalasta, ilmeisesti Muolaan seudulta. Se on osa suomalaista perinnekasvivalikoimaa ja se symboloi selviytymistä ja sopeutumiskykyä, samoin kuin evakkojen tarinat. Jos satokausi jää tänä vuonna toivottua vähäisemmäksi, luotan siihen, että seuraavana vuonna satokausi olisi runsas. Tosin nykyisin enää kerää äitini ja isoäitini tavoin tyhjiä viili- ja jukurttipurkkeja tai leipäpussin sulkijoita, ihan vain pahan päivän varalle. He käyttivät kyllä purkkeja muun muassa taimien kasvattamiseen, koska silloin käytettiin kaikki saatavilla ollut materiaali hyväksi. Nykypäivänä luotan siihen, että materiaalia
ja tarvikkeita on saatavilla. Varaudumme myös vierasvaraan, jotta meillä olisi jotain tarjottavaa, kun vieraita tulee käymään kylässä. Joskin yllätysvieraiden tulo on nykyisin aika vähäistä. Varaudumme myös mahdolliseen sadeilmaan ottamalla sateenvarjon mukaamme kotoa pois lähtiessä. Näillä pienillä varautumisilla voi päivämme olla ihan erilainen. Ensimmäinen maailmansota aiheutti huoltokriisin, joka käynnisti valtiollisen tarpeen varautua. 2000-luvulla huoltovarmuus on materiaalisen varautumisen lisäksi myös kriisin kestävyyden parantamista ja jatkuvuuden hallintaa. Kun yllättäviin häiriötilanteisiin on varauduttu ennalta, selvitään tilanteesta pienemmillä kustannuksilla ja vähemmillä vaurioilla. Myös sotavuonna 1939 yritettiin varautua, mutta sitä ei ehditty kunnolla tehdä. Silloin ei uskottu mitään pahaa tapahtuvan, kunnes tuli marraskuun viimeinen päivä ja sota alkoi. Sotaa pakoon lähteneet siviilit saivat vain joitakin tunteja aikaa kerätä muutaman päivän tarvikkeet mukaansa ja jättää kaiken muun taakseen. Kodeissa tehtävää varautumista ei ollut ehditty tehdä, eikä evakkojen vastaanottajatkaan olleet aina varautuneet. Armeijakunta oli varautunut, sillä lokakuussa 1939 toteutettiin armeijan liikekannalle pano ylimääräisten kertausharjoitusten eli YH:n nimellä. Mutta miten olivat sotilaat varautuneet? Heidän varusteensa olivat heikot talvisotaan lähdettäessä, sillä Suomi joutui mukaan sotaan olematta siihen täysin valmis tai varustautunut. Vakinaisessa palveluksessa olleet ja suojeluskuntalaiset olivat asiallisemmin varustettuja. Useimmilla sarkapuku, omat aseet ja kenttävarusteet. Sodan syttyessä ja varsinaisen kenttäarmeijan astuttua palvelukseen 3. reserviläisistä joutui lähtemään mallilla Kajander. Sillä tarkoitettiin siviilivarusteita lisättynä armeijan jakamilla vöillä ja lakkikokardilla. Ase saatiin armeijalta. Sodan aikana kotirintamalta lähetetyt lämpimät varusteet lisäsivät huomattavasti armeijan taistelukelpoisuutta. Varustautumista ja varautumista suurempi merkitys oli tehtäviin asettuminen ja tehtävissä palveleminen. Sillä olihan kyseessä kodin, uskonnon ja isänmaan puolustaminen. Ei ollut pienempää tai suurempaa tehtävää, kun kaikilla oli sama päämäärä, itsenäinen Suomi. Kaikki tehdyt toiminnot vaikuttivat kaikkeen. Niin kotirintaman palvelut, pienten pikkulottien kuin suojeluskuntapoikien ja aina rintamalla olevaan ylimpään sotajoukkojen komentajaan saakka. Varautuminen ei tarkoita pelkoa, vaan viisasta varautumista elämän haasteisiin ja yllätyksiin. Varautuminen ei ole myöskään vain materiaalisten asioiden hoitamista, vaan myös omaan henkiseen jaksamiseen varautumista. Kerätään voimavaroja itselle levolla, hiljentymisellä, mielekkäällä tekemisellä ja harrastamisella. Luonnollakin on iso merkitys henkiseen varautumiseen. Luonto on taivaan isän suuri lahja meille. Se ympäröi meitä ja antaa meille voimaa ja rauhaa. Luonto on paikka, jossa voimme tuntea luojan luomistyön kauneuden ja ihmeet. Metsät, järvet, pellot ja vaarat kertovat meille Jumalan suuruudesta ja rakkaudesta. Meidän tehtävämme on pitää huolta luonnosta ja suojella sitä tuleville sukupolville.
Varautuminen on myös hengellistä varautumista ja valmistautumista. Esimerkiksi iltarukouksen avulla varaudumme seuraavaan päivään. Saamme jättää tämän päivän taivaan Isän huomaan ja pyytää tukea ja turvaa seuraavaan päivään. Rukous on uskon harjoittamista ja luottamusta siihen, että Luoja johdattaa meitä oikeaan suuntaan. Rukous on meidän yhteinen yhteytemme Jumalaan. Se on hetki, jolloin voimme pysähtyä ja antaa ajatuksemme ja huolemme Jumalan käsiin. Rukous tuo rauhaa ja voimaa, ja se on tärkeä osa hengellistä elämäämme. Rukoillessamme emme ole yksin, vaan Luoja kuulee meitä ja vastaa omalla tavallaan ja ajallaan. Jokaisella meistä on omat koettelemuksemme, mutta usko on se voima, joka kantaa meitä eteenpäin läpi elämän vaikeuksien ja ilojen. Se antaa meille toivoa ja luottamusta tulevaan. Evakot, jotka joutuivat lähtemään kodeistaan Karjalasta, olivat esimerkkejä vahvasta uskosta ja toivosta. Heidän matkansa oli täynnä haasteita, mutta heidän uskonsa ja toivonsa eivät horjuneet. Tämä usko antoi heille voimaa rakentaa uutta elämää ja luottamusta parempaan tulevaisuuteen. Rakentamiset tapahtuivat usein talkootyöllä. Talkootyö on yhteisen voimaa parhaimmillaan. Se on yhteisöllisyyden ja yhteistyön kaunis ilmentymä. Se on hetki, jolloin kokoonnumme yhteen auttamaan toisiamme ilman palkkaa tai vastapalveluksia. Annamme omaa aikaa, voimia ja taitoja yhteisen hyvän vuoksi. Moni meistä on ollut aikoinaan esimerkiksi heinäpellolla talkootöissä sekä perunannostotalkoissa. Talkoilla on myös rakennettu ja kunnostettu kirkkoja, taloja, navettoja, varastoja, saunoja ja monta muuta rakennusta. Talkootyöllä on myös raivattu peltoja, metsiä ja niitä ojanpientareilta yhdessä kitketty lupiineja, kurtturuusuja ja jättipalsamia. Talkoilla on siivottu, pesty niin ikkunoita kuin mattoja sekä tehty muita moninaisia talkootehtäviä. Talkootyössä näemme, kuinka yhteisö voi tulla yhteen ja saavuttaa suuria asioita. Se on konkreettinen osoitus rakkaudesta ja palvelusta lähimmäisiä kohtaan, sillä meitä kutsutaan olemaan lähimmäisille valona ja toivona. Tämäkin karjalainen kirkkopyhä virtolaisittain on osaksi talkootyön tulos. Karjala ja sen historia ovat osa yhteistä perintöä ja identiteettiä. Karjalaiset evakot osoittivat meille, mitä tarkoittaa usko ja sitkeys vaikeuksien edessä. Heidän tarinansa muistuttaa, kuinka tärkeää on muistaa menneisyys ja oppia siitä samalla kun rakennetaan tulevaisuutta. Siirto karjalaisilta evakoilta siirtyi lapsille sekä valoa että varjoa, kulttuurista rikkautta ja evakkouden taakkaa. Evakon lapsen elämää valaisevat karjalaisten myönteiset ominaisuudet, kuten yhteisöllisyys, iloisuus, auttamisen halu, vieraanvaraisuus, herkkyys ja myönteinen elämän asenne. Sekä myös neuvokkuus ja kekseliäisyys, luovuus ja uteliaisuus uusia asioita kohti. Myös halu puolustaa heikommassa asemassa olevia. Taakaksi saattoi muodostua evakkovanhemmilta opittu selviytymisstrategia. Tarve miellyttää muita, jotta tuntisi itsensä hyväksytyksi. Kaipuu Karjalaan tai jonnekin muualle ja jopa juurettomuus näyttävät siirtyneen evakon lapselle
ja jälkipolvelle. Karjalan paluun sijaan jälkipolvi usein matkustaa tai työskentelee ulkomailla. Vanhemman ja joskus myös lapsen huono kohtelu sodan jälkeen ja myöhemminkin opetti lapselle empatiaa huono-osaisia kohtaan. Mutta sai aikaan myös lapsissa huonommuuden tunteita. Tosin tämä huonommuuden tunne kirvoitti lapsissa yritteliäisyyttä ja näyttämisen halua. Vaitelijat länsisuomalaiset kokivat siunailevat siirtokarjalaiset liiankin sosiaalisina, suulaina ja äkkimakeina. Itku ja nauru olivat herkässä karjalaismiehilläkin. Erilaisena koettiin vieraanvarainen karjalainen kulttuuri ruokineen, perinteineen ja lauluineen. Vaikka karjalaisväestö asettui eri puolille Suomea, evakkojen kokemusta voi luonnehtia kollektiiviseksi. Yhteisinä tekijöinä ovat karjalainen lähtökulttuuri, kodin menetys sodan vyöryessä päälle, evakkomatkat sekä sopeutuminen siirtopaikkakunnalle. Perhe on elämämme peruskallio. Se on paikka, jossa opitaan rakkautta, tukea ja yhteisöllisyyttä. Perheessä opitaan myös elämän perusarvoja. Perheen kautta koetaan syvimmät ilon ja surun hetket ja siellä opitaan jakamaan elämä muiden kanssa. Perhe ei aina tarkoita yksinomaan biologista sukua, vaan se voi olla myös ystävien ja läheisten muodostama yhteisö, joka tukee ja rakastaa meitä ehdoitta. Luottamus on elintärkeä osa yhteisöllisyyttä. Se on perusta, jonka varaan rakennamme ihmissuhteemme, yhteisömme ja tulevaisuutemme. Luottamus antaa meille rohkeutta kohdata epävarmuuksia ja toivottomia tilanteita myös niihin hetkiin, joihin emme ole osanneet varautua. Evakot, jotka menettivät kotinsa Karjalassa, joutuivat luottamaan toisiinsa ja ympäröiviin ihmisiin voidakseen selviytyä ja rakentaa uutta elämää. Luottamusta ja uskoa myös siihen, että yhteisömme ja lähimmäisemme tukevat meitä vaikeina aikoina. Se on sidettä, joka yhdistää meitä ja antaa meille voimaa kohdata elämän haasteet yhdessä. Päätän tämän puheen yhteiseen rukoukseen. Rakas taivaan Isä, kiitos siitä, että olet kanssamme jokaisena päivänä. Auta meitä varautumaan tulevaan ja luottamaan sinun kaikessa, mitä teemme. Anna meille uskoa ja toivoa, kuten annoit Karjalan evakoille. Kiitos rukouksen lahjasta, jonka kautta voimme puhua sinulle. Siunaa tekemisemme, työmme, talkootyömme sekä yhteisöllisyytemme. Varjele perheemme rakkaudessa ja yhteydessä. Kiitos luonnosta, joka ympäröi meitä ja muistuttaa meitä sinun luomistyösi kauneudesta. Johdata meitä ja siunaa meitä elämämme matkalla. Aamen. Noustaan yhdessä tunnustamaan yhteinen kristillinen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiinnaulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan
Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen. Rukoilkaamme. Me rukoilemme niiden puolesta, jotka kantavat kuoleman surua. Sinä elämän ja kuoleman Herra, olet kutsunut keskuudestamme pois Vieno, Siviä, Sihvonen, Liedenpohjasta 91 vuotta. Matti, Veli, Viljamaa, Kirkonkylästä 89 vuotta. Pekka, Juhani, Järvinen, Koronkylästä 74 vuotta. Veli, Juhani, Peltonen, Kirkonkylästä 66 vuotta. Mervi, Orvokki, Viskari, Kirkonkylästä 62 vuotta. Kiitos, että annoit heidät elämäämme. Me uskomme heidät sinun huomaasi. Lohduta ylösnousemuksen toivolla niitä, jotka surevat rakkaitaan. Ollaan kaikki yhdessä rakasta taivaan Isää. Siunaa kotiin Karjalaa, Kaihoviin evakoit ja heidän lapsiaan, jotka jakkaa saman kaiho,
tarinoja ja muistojen välityksen. Muistan myös Karjalan hautuumailla lepääviä rakkaita ja kaikkia meidän edesmenneitä läheisiä. Me rukoillaan myös niiden ihmisten puolesta, jotka tänäänkin elää häässä ja vihanpio alla ja on pako ees joutunut jättämään kotiinsa eikä tiedä mihin ollaan oikein menossa. Me pyydetään rauhaa ja oikeudenmukaisuutta maailmaa ja ihmisillä tahtoo huolehtii toisistaan, eläimistä ja luonnosta. Me rukkoillaan erityisesti kaikkein heikompiin puolesta ja niiden, joita hätyytellään ja uhataan. Köyhiin, yksinäisten, sairaiden ja kaihovien puolesta. Varjele heikkoi, kärsiviä ja heitä, joiden on kohta aika päästää irti tästä Jumalan meille väliaikaisesta antamasta ajallisesta elämästä. Hyö opia perille, eikä heidän tarvitse enää koskaan lähteä mihinkään. Kuule nyt, kun meidän kaikkien syömet haastaa sinulle ihan sanattomasti. Näin me rukkoillaan ihmisiä rakastavaa ja kaikvaltiasta Jumalaa. Hän tuuvittaa meitä sylissään ja pitää meistä kaikella viisi huolta. Aamen. Seuraavan virren aikana kerätään kolehti Killinkosken rukoushuoneen yhdistyksen hyväksi.
Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalaamme. Niin on oikein ja armollista. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Pyhä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi, pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välillemme. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on puolestamme tehnyt, ja vietämme tätä pyhää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousemustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä Pyhä Henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle, kaikkivaltias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Amen, amen. Isä meidän,
joka olet taivaissa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Jumalan kaarissa, joka annat maailman Autuaita ne, jotka on kutsuttu Karitsan hääaterialle. Tulkaa, kaikki on jo valmiina.
Me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Rukoilkaamme. Herra, kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osallisiksi pyhästä ehtoollisesta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhiesi kanssa osallisiksi myös taivaan juhlaateriasta. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Nousemme nyt kiittämään ja ylistämään psalmiin 121 sanoin ja sävelin. Nyt mie nostan silmäni siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.